kolmas adventti. 11. joulukuuta oli Hildalla kiireinen päivä. Oli monta pientä tilaustyötä, jotka piti saada valmiiksi. Onneksi jääkaapissa oli eilistä ruokaa, joka tarvitsi vain lämmittää. Tänään ei kerkeäisi edes ulos, vaikka haluaisi. Onneksi ulkona oli pilvistä. Se ei houkutellut lenkille niin paljon kuin auringon paiste. Siinä työpöytänsä ääressä istuessaan se alkoi taas kuulua. Kiukkukäyrä nousi samantien Hildalla sataseen. Tätä oli jatkunut jo viikon. Oli arki tai pyhä, niin joka päivä kello 11 se alkoi ja samoin illalla samaan aikaan. Ikävä piipitys. Hilda oli jo miettinyt, että pitäisikö valittaa talonmies joutavaiselle. Mutta Hilda ei pitänyt turhista rutinoista ja siksi se oli jäänyt. Hilda oli jo hetken aikaa epäillyt, että piipitys kuului hänen yläkerrastaan. Siellä näet asui muusikko Näkäräinen, ja hänellä oli jos jonkinlaista vimpainta kotona. Niistä hän saattoi lähteä myös tuo piipittävä ääni. Niin paljon Hildaa harmitti, että hän päätti ottaa piipittämisestä selvän. Hän laittoi päälleen aamutakkinsa, jalkansa aamutoffelit ja marssi ovesta ulos. Hän ei tilannut edes hissiä, vaan marssi portaita pitkin kohti yläkertaa. Portaissa häntä vastaan asteli puustisen neiti. Mukava, mutta omissa oloissaan viihtyvä. Hilda ei sanonut edes huomenta, vaan jatkoi vain tuhisten matkaansa. Hän tarttui näkäräisen oven takana tiukasti ovikelloon kiinni ja käänsi sellaisella voimalla, että varmasti sen kuuli koko kerros ja naapurikerrostenkin asukkaat. Kuului laahustavia ääniä ja unenpöppäröinen näkäräinen avasi ohi. Ja nyt tämä saa luvan riittää, kiljaisi Hilda. Mikä? No tämä piipitys, joka täältä asunnosta kuuluu. Minä en enää kestä sitä. En, en, en ja vielä kerran en. Mistä sinä oikein puhut? No siitä piipityksestä. Mistä? No eihän tästä tule mitään. Sinä olet ulkona kuin lumiukko. Taitaa olla parempi, että minä tulen tarkistamaan asian, ärähti Hilda ja marssi kiukkuisena ovesta sisään. Hän kulki läpi koko näkäräisen kodin ja kuunteli tarkasti. Näkäräinen kulki hänen perässään ja toden totta ei ymmärtänyt mistään mitään. Mutta mitä ihmettä? Asunnosta ei kuulunut yhtään mitään. Siellä oli aivan hiiren hiljaista. Ei piipitystä, mutta ei mitään muutakaan. Hilda kiersi asunnon uudestaan. Ja sitten hän kuuli sen. Ihan vaimeana kylläkin, mutta piipitystä se oli. Se kuului eteisestä, ja Hilda paikansi äänen komeroon. Mitään kysymättä hän tempaisi komeron oven auki. Ja siinä samassa kaikki se, mitä kaapissa oli, tuli sieltä ulos jättäen Hildan alimmaiseksi. Enää komerosta kuului vain piipitys, mutta komerossa ei ollut ketään eikä mitään. Herra Näkäräinen seisoi hölmistyneenä eteisessään ja katseli ympärilleen ja yritti ymmärtää, mitä oikein oli tapahtunut. Sitten hän oivalsi. Jaa, että piipitystä etsimässä. Kuuluu se kyllä vaimeasti ja on kuulunut jo ainakin viikon ja tästä eteisestä, mutta kuten huomaat, ei kuulu täältä. Minusta se kuulostaa aivan siltä, että se tulisi alakerrasta ja mikäli oikein muistan, niin sinä asut tuolla minun alapuolellani. No, No mutta, mutta kun tuota, minä niin jos, jos vaikka tästä, anteeksi, totesi Hilda. No mitäpä tuosta, olihan se jo aika herätä. Hilda ja näkäräinen katsoivat toisiinsa ja purskahtivat sitten nauruun. Niin kerättiin näkäräisen tavarat takaisin komeroon ja siinä samalla vähän järjesteltiin sitä. Olisi seuraavalla kerralla helpompi avata ovi. Sen jälkeen Hilda lähti kohti omaa oveaan. Oven takana. Ei. Hän huomasi sen tapahtuneen, mitä oli aina pelännyt. Hän seisoi oman ovensa takana aamutakissa ja tohveleissa ilman avainta. Se oli siinä lähtökiukussa unohtunut eteisen pöydälle eikä auttanut muu kuin mennä soittamaan Joutavaisen ovikelloa ja pyytämään vara -avainta. Kyllä Joutavaista vähän nauratti, mutta ei hän kysynyt mitään. Tuli mukaan, avasi oven ja toivotti hyvää päivänjatkoa. Kuule, sanoi Hilda, onko sinulla mitään tekemistä tänä iltana? no ei mitään sen kummempaa. Ajattelin, ajattelin entisöidä yhtä nojaa tuolia. Miten niin? No tuota kun minä vähän ajattelin, että tulisitko käymään tuossa puoli yhdentoista aikaan klökillä. Ö, se on aika myöhä se, mutta ei kai minulla muutakaan. Voisitko tulla hakemaan minut tuolta verstalta, kun toisinaan minulle käy niin, että unohdun sinne puuhailemaan? Minä tulen. Nähdään sitten, tuumasi Hilda ja veti oven kiinni. Joutavainen jäi seisomaan vähän hölmistyneen näköisenä oven taakse. Mutta olihan hän Hildan tuntenut jo monta vuotta. Ei kai tässä nyt mitään sen kummempaa. Vai olisiko sittenkin? Tämä tuntui olevan ihan erilainen joulun odottaminen. Hyviä asioita kannatti odottaa. Ja jännitys hän kuului asiaan. Niin, niin se taisi olla myös aikanaan Marialla ja Joosefilla. Mutta muistiko Hilda sitten mennä hakemaan joutumaista? Ja mitä sen jälkeen tapahtui? Se sinulle selviää viikon.